On lasin siruja on. Heti jo aamu ensimmäinen veili oli tuota. Tämä lamppu tuli alas. Irtos tuolta. Vittu katkes tuo. Tuo helvetin tämä. Helvetti nyt tulloo alas ihan. Nyt lasin sirua täynnä koko lattian perki. Yritten niitä tuota. Lapioja sitä poikki. Osso heti alakase. Heti alakase vittuilu, kun tuota silmä sisään auki saat, heti alkaa vittuilu. Alkaa vittuilu. Huhuhuhuhu. Petkille sitä sop. Kun jalakkaan äyrähtää tuu lasin sirun. Passo olla helvetti. No voi jumalata. Lasin sirua nyt, niin sinä. Perkele. Kehtois nyt heti imuria olla jo ottamassa. Lasin sirua täynnä tuo. Lasin sirua täynnä lattiaa. Ottijaa tuota lattiaa tuota. Helvetti nyt minkä tekkö heti. Huomusta alakkaa pölyvekki on tällä vähän. Huomusta alakkaa heti keljulu. Onhan teidän minkälainen päivä tästä. Näin hyvästi alakkaa tämä päivä niin tuota. Vittu, ennen kuin osaisi näitä lasin siruja, ohutta lasia on tuossa lampussa, niin jalakansa, niin tämä passo elle, helvetti. Kylläpä passo. Tähän nuo tuosta lähte. Vaan löytää kaikki lasin. Tää imuroja vielä, kun sä puatteet. Vaatteita sappi jälleen, niin heti on jo kaikki päin helvettiä. Helveti hätää lie tullut tuolla lammulla. Housutti ompelin muuta. Nämä on ne housut, jotka tuota repaalena ompeli äsken. Lentää sitten niin helvetin etä. Pasahti ihan, jotta nytpä suoittiin mukaan. Pasahti tuulet tullut. Jäiköhän tähän vielä. Helvetti nyt. Perkele! Siinä on jo yksi, on jo mennyt sormi. Voi vittu. Mennyt suoraan sormen läpi. No on perkele. Vertä rupes jo tulemaan. No voi vittu. Tätähän sitä pelkäsi. Tää panna äkkiä vaatteet ja imuroille tämä vielä kohtatus. No on se perkele sitten, kun se osso ruveta nussimaan. Tuo lasinsiru vihon viimeistä kyrpeä. Imuroja tämä saatana tuossa. Voi vittu. Imurilla imaista. Siinä on varmasti on semmoista ohutta. Sais vaatteet päälle, niin imuroi. Perkele sitten. Osso se helvetti. Joku pilikalla, jotta nytpä hyvästi alkaa pyhää uomu tästä. Suot nauttia perkele pyhää uomusta, kun pannaan.
Saat nauttia pyhää aamusta, tuokka kyrpä pysy persis. Saat nauttia pyhää aamusta. Pyhää aamusta saat nauttia, kun pistetään lamput paskaksi, niin kylläpä loppuu nauttiminen saat. Pitäis panna uusi lamppu tuohon helvettiin tuolle. Mutta mikä helvetin hätä sillä nyt oli tuolla? Irtos tieltä tämän näpöytin. Putkipihillä saatana kiristen, niin kyllä näet. Sitten et lähde köylle. Saatana. Eikä kovin vanha polti ei ole. Vittu. Onkohan mulla lamppuja? Piti olla kyllä. Tuossa. Vittu, tää lamppujakka olla paskan. Tuossa on yksi. Vaihdetaanpas lamppu siihen yksinteen. Lampet. Tämä liian pitkä saatana. Samaan pituun niin se pitäisi olla. No voi, no mänsisi. Mä oon kyllä vanha lamppu tuo, kun on noin. Musta on tuo. No pitää tuoda noita lamppuja. Voi hyvä vittu mäinen kanssa. Nuo taitaa olla vanhaa. Nuo on vaikka rikki. Lamppuja tuoda tuohon 11 wattia. Tämmönen lamppu tuoda tuohon. Kelee nyt tämä hirveen kaavan tämä lamppu ollut. Kaluuks. Leikkähän ledilamppuja ja näitäkin olisikohan tuota. Jääp siihen kyllä tuokki. Näyttähän tuon jottaisi. Mutta niin, se on palaakkaa pyhä aamu heti veilin merkeisen. Ei pääse se veili jää heti työntää. Silmänsä auki, kun se ensimmäinen veili tulloo heti. Kauhistuttaa tämä päivä, mitä tuopi tullessa. Kauhujaa tuopi tullessa. Tämmönen kauhu on jo heti aamulta. Paniikissa hyppi. Peleet pelotti, että kun jalakka jyrähtää, kun tuossa... Tämä näkö jalakkaan, miten itse noin lasi pitää imuroja tuo lattia tässä. Niin aamu tuimma. Tilat korjata ja lehtikäävä. Ja on tässä tästä alakkaa. Tämä hirveästi on sumua. Mahottomasti. Aurinkokki semmoisen sumukehän läpi näkyy. Sumujen saari, sumujen silta ja sormi on puhki. Ei ala hyvästi. Siinä on Kosmo, kun joku on kyseessä. En ole kerinä sen kanssa pelata, kunhan tullut pitkät talviillat, niin minä pelloon sen kanssa sitten. Voi vapaa.